Niin, arvoisat ystävät ja kaiken arvoisat ökkimönkiäiset, oho, näin, nyt näette, kun muumipappa lukee lehteä, hän haluaa lukea viikonlopun lehdet. Missäs ne on muuten ne viikonlopun lehdet? Tässä on tämän päivälle eilisen sunnuntai 19.6. 16.6. tuolla. No niin. Katoota. Pappaa lehen lukuun tuokin. Mitä? Tämäkö se on? No. Mikäs muukaan? Päivää. Minä luen tässä päivän lehdet. Liikenne Nuijamalla alkoi verkkoiset ajaa. Onko Venäjän rajakin avautunut? Kivaa tietää. Minä kääntynyt vielä aamulla Suomeen matkaan. Ajaa, ne kääntyivät. Selvä. Järki kätteen valittaja. Kyllä. Andersen äätelä RVVV. Aha. Eiks tää lehes on mitään järkevää? No siinä on joku pimuusaakeli. Aha. Siinäkin on joku urheilu. Ymmärrän mitä. Oho. Kato, Lappeenrannan vallit. Pussikaljoille. Nämä on kyseenalaisia ihmisiä. Mikäs laiva tuo on? Risteilyalus. Sehän on MS Kamilla-pappa. Sillä pääsee Saimaalle. Ai jaha. Kamilla, kattokkee tätä. Minä näytän tässä. Kattokkee. Siinä on Lappeenrannan tuo vallit on tossa noin. Aha. Ai jaha. Siinäkin on joku hoitsu. Pappa, sulla on hattu ihan pinoos. Oot siellä kännissä? En ole kännissä, selvä. Saimampi, juu. Tässä on tämmönen lehti. Tää oli sitten eilisen lehti. Oho, mikäs tämä on tämän päivän lehti. Supervakka nettiyhteys. Niin nyt ruvetaan sitten tämän päivän lehti. Tää kattokies. Aha, tosi joku kauppalista näyttää olevan tuossa. Oho, nyt hattukin tippu, kun on kännissä. Minä en ole kännissä, mutta poliisista on ihan huppeissa. Aha, ulkomailla me ollaan selvä. Siinäkin on joku rakkausjohdatti. Aha. Korona taas lisää jo hoidettu. Jaha. Taasko koronaa jauhetta? Minähän en jaksa kuunnella korona. Aina vaan korona. Siinä on joku vanha ukko. Katsokee. Siinä on joku vanha ukko. Siinä niin. Aha. Selvä. Korona sitä ja korona sitä. Eikö täällä lehdessä muuta olekaan kuin korona. Jonnin joutava lehti. Selvä. Aha. Selvä. Että se on Jonnin joutava lehti. Selvä. No. On bensa ennen kallista. Aha. Jaaha. Kuoli-ilmoituksia. Ei ole minun kuoli-ilmoitus. Selvä. TV-ommelmia. Siinäkin on kauppatorilla. Käy kauppa ja iloinen puheen sorina. Selvä.
kauppa käy. Siinä on metsäpano, palo, anteeksi. Tarkoitin metsäpano, palo, en panoa, anteeksi. Siinä on joku poika, lapsi menossa hiihtämään. Siinä on Senni Salaminen. Siinä on tiukka takapuoli. Aha. Noin. Jonni Joutavalehti, mennään, laitetaan pois. Oho. Nyt selvis. No ei se mitään. Hei hei. Minä painan pois sen. Ei se mene pois. Saatana.